No niin, tallennetaan. Eli jatketaan reflektiokerralla piettyä pelidemoa ja kokeillaan saada tämä tässä loppuun. Täällä ei ole tällä hetkellä ketään livenä katsomassa, niin mä teen tästä tätä tallennetta samaa. Pikainen tilannekatsaus. Me ollaan tehty funktiot, jossa laivat asetetaan ja pystytään tekemään tulostuksia. Ja se laiva-asetusfunktio käyttää apuna sijainnin tarkistusta, ettei kaksi laivaa mene niin kuin limittäin toisiinsa kiinni tai päällekkäin. Ja nyt tässä vaiheessa olisi tarkoitus ruveta kyseleen koordinaatteja ja tarkistaa niitä osumia. Ja ensimmäiseksi me tarvitaan tapa pitää yllä tietoa niistä koordinaateista, mitkä sitten kysytään aina pelaajalta. Tehdään pari muuttuja X-Coord ja Y-Coord. Ja sitten tehdään vaan funktio, joka kysyy ne koordinaatit, mutta myös palauttaa arvon, että annettiinko lopetusmerkki, jos on tuo negatiivinen lopettaa. Ja lopetusmerkki liittyy nyt tuohon whilein muuttujan tai ehtoon, niin tehdään siihen suoraan, että done on. Ja pistetään sen funktion nimeksi vaikka, että kysy koordinaatit. Ja käytetään osoiteparametreja, jotta saadaan ne useammat tiedot sieltä funktiosta takaisinpäin. Eli annetaan osoite x-koordinaatille ja y-koordinaatille sinne parametreiksi. Eli nyt sieltä tulee ulospäin x-koordinaatti, y-koordinaatti ja done-tieto. Done on bool-tyyppinen, niin sen funktion paluarvon pitää olla bool-tyyppiä. Kysy koordinaatit. Vaihdetaanpa nimeä sille, että pidetään nimeä, missä käytäntö samana ja sanat alkaa ensimmäisen jälkeen kaikki isolla kirjaimella. Ja sitten se saa parametrin, joka on 2 int pointeria. Int pointer x, int pointer y. Tuommoisella meidän pitäisi pärjätä. Käytetään täällä paikallisia apumuuttujia. Int luku 1 on 0. Int luku 2 on 0. Int status on 0. Ja sitten, koska täällä on bool-tyyppinen paluarvo, niin sillekin tarvitaan joku. Sanotaan sitä nyt vaikka stop-muuttujaksi. Ellei täällä tai olla vielä noita apufunktioita. Joo. Niin. Otetaanpa semmonen. Tehdään apufunktio, jota ollaan käytetty jo muutenkin täällä paljon. Eli lue roskat. Tämä tuonne esittelyyn. Ja nyt me voidaan kysyä koordinaatteja sille, että siellä on
mahdollista lukea juttuja ilman, että se kaataa koko systeemin. Printfi, anna koordinaatit muodossa x,, ja hyödynnetään nyt tässä scanfin mahdollisuutta lukea formatoitua tietoa. Lopetusmerkin tulostuskehote. Ja while loopi, tämä on nyt periaatteessa sama kuin se lue kokonaisluku, mutta pikkasen muokattuna. Eli status on scanfin paluarvo. Ja scanfi nyt lukee %d pilkku %d. Eli tuolla tavalla me saadaan muotoiltua se, että sen koordinaatin anto pitää antaa tuollaisessa muodossa, että siinä on kokonaisluku pilkku ja kokonaisluku ilman, että siinä on välilyönti. Mihin ne menee? Laitetaan luku 1 ja luku 2 nuo tiedot. Ja sitten katsotaan, että onnistuuko se lukeminen silleen, että tehdään tänne tuo testaus. Jos se on pienempi kuin 2, niin kysytään uudestaan. Eli jos sieltä onnistuu lukea vähemmän kuin 2 tietoa. Luetaan roskat pois ja tehdään uudemman kerran sama tulostuskehotus tai kehote. No. Sitten kun on onnistuneesti luettu se luku 1 ja luku 2, niin siirretään ne tiedot vaan noihin osoiteparametrien osoittamiin tietopaikkoihin, eli pointeri x on luku 1 vaikkapa ja pointeri y on luku 2. Ja tuo on nyt lukenut nuo koordinaattitiedot, eli nyt meillä on enää tuo lopetuspaluarvotarkistus, joka halutaan tehdä. Ja perusifillähän me siitä päästä, että jos luku 1 on -1, tehdään nyt vähän löysempi tästä ehdosta kuin mitä oikeasti tuohon kehotteeseen ollaan sanottu, että kunhan jompikumpi noista koordinaatteista x tai y on -1, niin se kelpaa lopetusmerkiksi. Ja stop on silloin true. Return stop. Ja nyt meillä on kaikki 3 tietoa täältä mahdollista saada ulos. Katsotaan vielä, että se ei ole tullut typoja, joo. No, nyt tuo kohta on tehty. Sitten meidän pitää kirjata se koordinaatti sinne, että hei, mihin kohtaan ollaan nyt ammuttu. Ja meillähän oli sitä varten täällä, tuossa nyt nuo testiajot ja testidatat pois pelistä. Eli taulukko, joka pitää nimenomaan kirjaa siitä, mihin kohtaan ollaan jo kokeiltu, niin pistetään sinne nyt tiedot tuosta sitten, mihin nuo x- ja y-koordinaatti
osoittaa. Ja ammunnat. Tämä on ihan perustaulukkoasetus. Ja kaksulotteisesta taulukosta, kun oli puhe. Toinen on X-koordinaatti ja toinen on Y-koordinaatti. Niin käytetään niitä vaan tässä indeksoimaan. Ja sanotaan, että siihen paikkaan pistetään 1, koska alustettu oli 0. Okei. Nyt se on niin kuin otettu siihen huomioon. Ja sen jälkeen pitäisi tarkistaa, että täsmäskö se ammuttu koordinaatti nyt jonkun tuommoisen laivan osan kohdalle. Ja käytetään siihen toista bool-tyyppistä muuttujaa. Ja joka kierroksella, aina ennen kuin aloitetaan tarkistamaan osumista, niin resetoidaan sen muuttuja-arvo varmuuden vuoksi falsiksi. Ja sen jälkeen otetaan siihen tieto siitä, että no, osuuko se. Ja tehdään sille oma funktio kanssa. Tarkista osuma. Laivat sinne tarvitaan tiedoksi ja sen ulottuvuudet ja sitten se äsken ammuttu koordinaattipiste. Koordinaattipisteestähän voisi tehdä tietenkin tietoenkin, niin kuin siellä yhdessä tehtävässä oli, mutta en ole jaksanut tähän nyt sitä ruveta värkkäämään. Tämä riittää meille. Ja sitten tarkista osuma. Ja sille haluttiin nyt int laivat. Sinne tiedoksi ja int rivit, int sarakkeet, int x koordinaatti ja y koordinaatti. Näähän me sinne lähetettiin, niin tehdään tuommoisella sitten uusi funktio. Ja tänne apumuuttujaksi tarvitaan varmaan tuo lopputieto. Osuiko? Ja oikeastaan tämä on sen verran yksinkertainen, että if laivat, ammuttu x, ammuttu y-koordinaatissa, jos siellä on jotakin, niin silloin pistetään vaan tuo osuiko trueksi. Iso funktio-otsikko, mutta sepä oikeastaan mitä me siihen tarvitaan, vaan laivat, ammuttu x, ammuttu y ja sitten nuo ulottuvuudet tuolle taulukolle, jotta se parametri voi toimia. Se on periaatteessa tässä vaiheessa nyt vaan niin kuin muodon vuoksi tuossa mukana, niitä ei käytetä. Mutta joo. Tarkistetaan taas, tuliko tehtyä variable osui set not used. No, sittenhän meidän seuraava kohta on, että käytetään sitä osui muuttujaa ja
katsotaan, että jos osui on true, tämähän voisi aina tehdä myös pelkästään if osui, mutta näin niin kuin havainnollistamismerkityksessä, niin mä monesti tykkään kirjoittaa tuon on kuin true-vertailu tuohon ihan auki. No, mitä me tehdään silloin, jos osui? Tehdään ainakin tiedote käyttäjälle tai plaajalle siitä, että osui. Ja sen jälkeen pitäisi tarkistaa se, että oliko se riittävä osuma siihen, että se laiva uppoo. Eli me tarvitaan toinen vastaava muuttuja kuin osui, eli uppos. Ja sama periaate. Ensiksi tehdään upposi muuttuja, resetoja se falseiksi ja sitten otetaan siihen funktion paluarvo kiinni ja tehdään siihen oma funktiosa ihan samalla periaatteella kuin äskenkin, eli annetaan sinne ne laivat, ulottuvuudet ja ne koordinaatit, jotka osui. Tämä me jo siis tiedetään. Ja sen lisäksi vielä se ammunnat-taulukko, että nähdään sieltä, että jos tämän jälkeen se kyseisen laivan kohta on done for niin sanotusti, niin voidaan verrata sieltä ne muut kierrokset. Tarkista uppoama. Ja se saa muuten samat parametrit kuin äsken. Mutta sen lisäksi se saa vielä ne int-ammunnat. 10 ja 10. Vielä sen toisenkin taulukon sinne perään. Sitten sillä meidän pitäisi pystyä tekemään funktio, joka palauttaa tiedon siitä, että se laiva, joka on tuossa koordinaateissa, niin onko siitä kaikki jo kohdat ammuttu loppuun. Vähän hankala nyt, kun on niin isolla fontilla tuo koodi, että se menee tuosta näytöreuna yli, mutta tuli se ihan oikein. Tämä on taas vähän näitä monimutkaisempia funktioita, kun tässä pitää katsoa, että mikä laiva se on, mihin suuntaan se menee ja niin edespäin. Osiko on true. Lähdetään nyt sillä oletuksella. Jos siellä tulee tilanne, että ammuttu X plus 1 on vähemmän kuin rivit ja laivat ammuttu X plus 1 ammuttu Y on yhtä kuin 1. Joko tuo, pitääpä se omiin sulkeisiinsa, niin on vähän helpompaa. Tai
ammuttu X, -1 on suurempi kuin, mikäs mulla tuossa on suurempi tai yhtä kuin 0, ja laivat X -1 ammuttu Y on 1. Niin siinä tapauksessa tehdäänpä tuollekin oma sulkeensa, niin tuo tai operaatio toimii varmasti silleen niin kuin halutaan. Ifille tällöin meidän laiva on vaakasuunnassa. Ja if laivat ammuttu X +1 ammuttu Y on 1. Eli huomataan, että me katsotaan nyt laivat taulukkoa siinä koordinaatistossa, mikä me tehdään. Niin jos sieltä löytyy jotakin, niin laiva jatkuu oikealle siitä ammutusta koordinaattipisteestä. Ja sen jälkeen katsotaan sitä, että jos me lähdetään siitä katsomaan sinne oikealle päin niitä ammuntoja ja laivoja, niin että löytyykö sieltä jotakin, niin kuin, mikä ei vielä ole uponnut tai mihin ei vielä osuttu, niin silloin vaihdetaan sitä upposiko muuttuja falsiksi. Ja silloin me tarvitaan for-silmukkaa. Ihan käy hyvin silmukkalaskuriksi. Ja X on nyt se, mitä me halutaan katsoa, koska mennään oikealle vasemmalle suunnassa. Ja siihen aina se indeksikierros lisää. Ja jos se on pienempi kuin rivit, tai niin kauan kun se on pienempi kuin rivit, eli katsotaan, että no periaatteessa katsotaan niin kuin sen rivin loppuun asti. Ja toisaalta samaan aikaan laivat ammuttu X plus Y, ammuttu Y. Jos siellä on 1, niin silloin jatketaan. Eli jos laivaa piisaa ja sen ruudukon reuna ei tule vastaan, niin silloin ollaan menossa vielä tarkistamaan tätä uppoamistatusta. Noin. Ja silloin vaan katsotaan, että if ammunnat ja siellä ammuttu X plus Y ja ammuttu Y. Jos se on 0, niin silloin tiedetään, että upposiko on yhtä kuin false ja voidaan lopettaa tuon sen laivan tarkistelu. No, tämä oli nyt, että jos laiva jatkuu oikealle. Sitten meidän pitää katsoa vielä se toinen suunta. Tuo on nyt se haluttu lopettava aaltosulku, niin tähän tulee nyt sitten tuo toinen, että jos laivat
ammuttu X, -1, ammuttu Y on 1, niin jatkuu vasemmalle. Ja nyt huomataan, että me ei käytetä elseä, koska me ollaan saatettu osua niin kuin vaikka nelipaikkaisen laivan jompaan kumpaan keskellä olevaan kohtaan, niin silloin se laiva jatkuu sekä oikealle että vasemmalle, ja meidän pitää uppoaman tarkistaminen tehdä silloin molempiin suuntiin. Ja samantyyppinen miinus I 0, koska me tiedetään, että vasemmalle se ruudukko loppuu nollaan. Ja aivat ammuttu X miinus I ammuttu Y on 1, niin Iitä lisätään. Ja sitten tarkistetaan vaan, että if ammunnat siinä X miinus Issä ja samalla rivillä on 0. Posiko on taas false ja breakataan. No siinä on vaakasuunta. Sitten tuo oikea. Tähän tulee nyt else, koska se laiva ei voi olla yhtä aikaa sekä menossa vaakaa että pystyyn. Tiedän, jotkut säännöt laivaopotuksessa sallii mutkaiset laivat, mutta me ei tästä vai. Ehdot on periaatteessa samanlaisia, mutta nyt vaan käytetään pikkasen toisinpäin, mihin pistetään muuttujaa ja mihin ei. No, kirjoitellaan tähän nyt auki. If ammuttu Y plus 1 on pienempi kuin sarakkeet. Ja laivat jatkuu siellä suunnassa. Eli jos mennään alas tai ylöspäin, eikä reunat tuu vastaan, X ja sitten Y miinus 1. Sieltä löytyy jotakin. Niin sitten tiedät, että ollaan pystysuorassa menossa. Okei. Merkataan.
Jos se on ammuttu Y+1, löytyy sitä laivaa lisää, niin silloin tehdään tämmönen iffi, jolloin jatkuu alaspäin. No, alas vaan. Forilla katsotaan sitten niin kauan kuin siellä riittää. Joko tilaa tai laivaa. Ja laivat. Ammu X. Ammu Y. Miinus. Tää on nyt plus I. On ykkönen. I plus. Jos sieltä löytyy ammunnat taulukosta samat. Ammuttu X. Ammuttu Y plus I. Jos siellä ei ole ammuntaa vielä, niin upposiko false. Joo, silloin upposiko false ja voidaan lopettaa tuo silmukan läpikäynti. Ja sen jälkeen tarkistetaan, että if laivat ammuttu X ammuttu Y miinus ykkönen on 1. Niin silloin jatkuu ylös. Forilla ja sekataan taas tuo, että löytyykö sieltä ylempää sitten niin kuin ampumattomia laivan osia. Miinus I. Niin kauan kun ollaan vielä ruudukossa ja laivaa löytyy. Niin tarkistetaan, onko ammunnat taulukosta löytymässä sille kohdalle. Tuohon tulee miinus I. Jotakin tai kaikille vielä osumia. Jos ei ole, niin voi lopettaa ja palauttaa vielä. No dice. No tämä periaatteessa voisi riittää, mutta mikäs tämä nyt tuonne. Eli jos se on vaakasuunnassa tai pystysuunnassa, niin sen jälkeen meillä vielä teoriassa on yksi vaihtoehto, joka pitää katsoa, ja se on aivan yhdenmittainen. Tämä on vähän niin kuin double check. Osuu ihan ja hyvin simppeli. Ammuttu X. Ammuttu Y. Katsotaan vaan, että onhan siinä kohdassa nyt se ykkönen, mihin ollaan ammuttu. Ja jos on niin, upposiko on true. Ja oikeastaan that's it. Sitten vaan palautetaan posiko-tieto tuosta tuonne
Warning variable upposi set but not used. No, se on sitten se seuraava saa täällä mainissa meillä. Tarkista uppoama. Jos upposi on tässä true, tehdään tulostus, että upposi. Ja sitten pitää katsoa, että jos upposi, oliko viimeinen laiva, mikä oli vielä pinnalla. Ja tämä on nytten, otetaan tuohon done-muuttujaan taas tieto. Ja tehdään sille omaa funktio tarkista laivasta. Ja okei. Muuten samanlainen kuin nuo aikaisemmatkin. Mutta nyt me ei tarvita niitä ammuntakoordinaatteja tai niinku niitä y-koordinaatteja, me vaan tarvitaan tietoa noista ammunnoista taulukkomuodossa. Tämä on nyt onneksi vähän lyhyempi ja yksinkertaisempi funktio. Samaa periaatteessa tehdään tulosmuuttuja tänne paikalliseksi. Laivoja jäljellä on false. Ja sitten vaan käydään, tämä on nyt, kun meillä on kaksulotteiden taulukko, tai kaksi niitä, niin kaksi säkkäistä for-silmukkaa periaatteessa, että käydään vaan kaikki läpi, että onko jokaisen laivan kohdalla ammuttu osuma. Niin on pienempi kuin rivit. Käytetään iitä ja jiitä. Toinen menee rivimäärään asti ja toinen menee sarakemäärään asti. Ja vaan katsotaan, että jos laivat I, J-kohdassa on 1 ja ammunnat I ja J-kohdassa on 0, niin silloin me tiedetään, että siellä on vielä jotakin jäljellä. Voidaan lopettaa etsiminen ja palauttaa tulos. Mutta nyt kun me palautetaan se tieto, että onko laivoja jäljellä, ja jos niitä on, niin sieltä palautuu true. Ja me tehtiin tämä done-muuttujaan niin kuin ehto näin päin, että se on, jos siellä oli laivoja jäljellä, niin me ollaan done. Ja täällä on kuitenkin tuo negaatiomerkki while-ehdossa. Meidän pitää itse asiassa tämä kääntää toisinpäin, eli tämä on nyt, jos siellä on laivoja jäljellä,
niin done-muuttujan pitää mennä falseiksi, koska silloin, jos done on false, niin sen negaatio on true, ja meillä pääsilmukka jatkuu. No, sitten meillä vielä on yksi pikku juttu tässä, eli jos se tarkista laivasto palautti, että sieltä ei ollut laivoja jäljellä, eli jos done on true, niin voidaan tehdä, että jos oli, niin lopeta. Jos done on true, niin tulosta meri vielä kertaalleen. Ja tehdään print. Onnea, voitit. Joo. No, otetaan tuolta pois, koska ne oli vain testausta varten ja muistia varten. Niin nyt tämän pitäisi periaatteessa toimia. Katsotaan, mitä tämä tekee. Aha, siellä on yksi ylimääräinen tulostuskierros alussa. No, okei. Okay. Anna koordinaatit muodossa X ja Y. Otetaan 1 ja 1 tässä heti alaa. Nyt nähdään, että se meni tuohon 1 ja 1 kohtaan. 0 ja 1. 0 ja 0. 0 ja 1. 1 ja 0. 2 ja 0. Sieltä taisi osua. Kaksi ja 1. 2 ja 2. 2 ja 3. Eiköhän päin nää mulla nyt meni. No. Sitten vissiin siellä on vielä se yhden mittainen löydettävänä. No, sieltä se. Pikkusen tuossa saattaa olla vähän noiden ifien ja muiden kohtien kanssa nyt tuunattavaa. No en mä tiedä. Kyllähän tuollakin on osuja upposi tulee ja osui tulosta. Joo. En vaan huomannut niitä tuossa testauksessa. Mutta noin. Periaatteessa ihan pelattava peli, joskin grafiikoiltaan nyt tietenkin vähän
ei nyt ihan ehkä moderneimmasta päästä, mutta pitäisi pystyä tekemään siis näillä taidoilla ja tiedoilla, mitä meidän tässä kurssiaikana on tullut opiskeltua. Näin.